Tervetuloa opettelemaan meidän kanssani lasten virsiä. Mun nimi on Janette. Ja mä olen Milla. Ja mä oon Anna. Tänään harjoitellaan sellainen virsi kuin Lamppukaani. Opetellaan tää virsi niin, että Anna lukee tuolta sanat ja me Janeten kanssa leikitään. Sinun sanasi on lamppu, joka valaisee askeleen. Sinun sanasi on lamppu, joka valaisee askeleeni. Se on vala minun matkallani. Se on vala minun matkallani. Seuraavaksi laulamme ja leikimme tämän virren yhdessä. Sinun sanasi on lamppu, joka valaisee askeleeni. Sinun sanasi on lamppu, joka valaisee askeleeni. Se on vala minun matkallani. Se on vala. Se on vala